Tervetuloa Sastamolan Kiikoisten Jaaran kylään. Me ollaan täällä Jaaran raitilla, vanha kylän raitti. Mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja tässä on meidän tämän päivän uutuuskohde. Ensiksi tullaan tämmöiselle ihanalle lasiterassille. Tässä on tämmöiset hauskat saluunan ovet, mistä tullaan sisälle. Ja sitten on tietenkin ihan lämpöovi, kun tää on kylmempää tilaa tässä. Tämä rakennus on valmistunut 2002. On edelleen ensimmäinen omistaja tätä myy, joka on rakentanut talon. Ja täällä on tosiaan keskipisteenä on aivan valtava tulisija tässä keskellä, jossa on samassa sitten takka, leivinuuni ja puuhella. Iso tupakeittiö. Täällä on tosiaan sähkölämmitys, mutta ei täällä pattereita paljon tarvitse käyttää. On ilmalämpöpumppu sitten näiden tulisijojen lisänä. Asuinpinta-ala on noin 75 neliötä, joka käsittää sitten tämän tupakeittiön, pesuhuoneet, saunat. Sitten täällä on yksi makuuhuone, täältä löytyy, jonka perällä on sitten valtava vaatehuone. WC löytyy erikseen tuosta. Sitten tässä on teknistä tilaa, tässä vieressä siellä on lämmin vesivaraajat ja sähkötaulut ja muut. Sinne sopii myös varastoon sitten hiukan tavaraa. Arjessa on ollut tämä ovi nykyisillä omistajilla paljon käytössä. Autokatokseen voi jättää auto ja siitä tulla sitten suoraan sisätiloihin. Käydään katsomassa ulkoakin vähän. No niin, oma tontti on tosiaan karvan alle 3000 neliötä. Tuolla on varastotilaa vielä tuolla autokatoksen päädyssä. Tämä oli tosiaan se, mikä meni siihen saunatiloihin. Sitten täällä on erikseen 2013 valmistunut erillinen autotalli kautta katosrakennus nosto-ovella. Kunnallistekniikka täällä on, kunnan vesi ja viemäri. Kaikki löytyy. Tässä on lähellä Kiikosten peruspalvelut, ABC:t ja muut, ja valtatie 11 kulkee tosi nopeasti Tampereen ja Porin suuntaan. Tässä on he loistava kohde vaikka vapaa-ajanviettoon tai sitten ihan vakituiseen asumiseen, joten ei muuta kuin sopimaan omaa esittelyaikaa.